Minkälaista on elää Suomessa sun mielestä? No, vähän perseestä. Vitu gettopaska. Kallistahan täällä on asua. Niin miten sä tekisit veroista paremmat? Silleen, että maksa. Italiassa. Miksi Italia? Bängeri ruokaa. Moro, mikä sun nimi on? Toivo. Sun? Musab. Aksel. Eelis. Juuso. Jasin. Ali. Joen. Sami. Rene. Zero. Noa. Tänään on yksi kysymys. Se on, minkälaista on elää Suomessa sun mielestä? No, vähän perseestä. Miksi on vähän perseestä? No, paskasää. Paska sää, okei. Okei, no niin, hyvä. Kiitti äijälle, siirrytään seuraavaan. Minkälaista on elää sun mielestä Suomessa? No, ihan rauhallista. Haluaisin kertoa, miksi täällä on rauhallista? Ei ole vittu mitään sotaa. Missä sä eläisit, jos kaikki alois sota? Italiassa. Italiassa. Miksi Italia? Bängeri ruokaa. Mulla tulee tänään yksi kysymys. Minkälaista on elää Suomessa? Vitu gettopaska. Gettopaska. Miltä on täällä gettopaska? Täällä on joka päivä vittu ongelmia. Joka päivä ongelmia. No, miten sä ratkaisisit nämä ongelmat? Rehellisesti mä en tiedä. Älä vaan tee niitä, mitä... Entä sinä? Kiva. Kivaa. Kiva asua. Miksi Suomessa on kiva asua? Täällä on niin rauhallista ja vapaa. Okei, mitä jos Suomessa olisi vähän enemmän hälinää ja tällaista niin kuin muualla maailmalla, niin asuisit silti Suomessa? Juu. Asuisit? Juu. Miksi sä asuisit? No, tää on niin koot maani. Hyvä. Entä minkälaista on elää Suomessa? Vittun kylmä. No, mihin sä muuttaisit, jos sä saisit muuttaa jonnekin muuhun maahan? Espanja. Espanja. Miksi Espanja? Siellä on lämmin. Entä sinä? Ihan hyvä maa. Miksi tää on hyvä maa? Koska ei oo sotia missään. No sama kysymys sulle. Jos täällä olisi sota, niin asuisit sä silti Suomessa? Totta kai. Miksi sä asuisit Suomessa? Koska miksei? Okei, kiitti. Entä sinä? Suomi on hyvä maa. Miksi Suomi on hyvä maa? Ei ole sotia tai mitään. No sama sulle, jos Suomessa olisi sota, niin asuisit sä silti Suomessa? Totta kai. Okei, puolustaisit sä Suomea sodassa? Joo. Hyvä poika. Entä sinä? No, kyllä mun mielestä Suomi on hyvä maa, vaikka verot onkin jo vähän perseestä. No niin hyvä, mutta sä et vissiin vielä maksa veroja? En. No entä sitten, kun sä alat maksaa, niin miten sä tekisit veroista paremmat? Silleen, että maksa. Okei, hei, kiitti äijille. Ei mitään. Jes, hyvää päivänjatkoa teille. Mulla on tänään yksi kysymys. Minkälaista on elää Suomessa? Hauskaa. Ihan kiva. Entä sun? Kylmää. Täällä on kylmää. No, muuttaisitko sä täältä Suomesta pois, jos sä saisit? Ehkä. Joo, ehkä. Ehkä. No, mihin sä muuttaisit? Espanjaa. Okei, entä sä? No, en muuttais. Et muuttais. No miltä sä tykkäät Suomesta? Täällä on ihan kiva. Okei, hei kiitti äijille. Nyt taisi mennä teidän bussi, mutta ei se varmaan haittaa. Noniin, mikäs sun nimi on? Muis. Manuel. Jan. Urho. Peppi. Sara. Linnea. Peetu. Baran. Naeb. Korven Kake. Niemisen Henri. Jade or Jade. Hi Jade, what is it like to live in Finland? Oh, what's it like to live in Finland? I feel like it's very enjoyable. It's nice to be so close to nature. We have the lake close and also the forest close, but of course today is not the best weather. Okay, do you think Finland is a safe place to live? I do think Finland is a super safe place to live. But the crime meters are going up every day. Oh no. So what would you do to get the scale a bit down? Oh my goodness. What would I do to get crime rate down? Oh gosh, I don't know. Just tell people to be nice. I don't know. That's not a good question for me. Okay, thank you. Thank you very much. Thank you very much. No hei, minkälaista on teidän mielestä elää Suomessa? Mä tykkään. Täällä on mun mielestä nämä vuodenajat on jees. No joo, kyllä vuodet on kivoja, mutta kesä on parasta, mutta kallistahan täällä on asua. Mulla on tänään yksi kysymys. Minkälaista on elää Suomessa? Aika hyvä. Ei ole mitään silleen
sotaa ja ei mitään muuta. Ei ole sotaa. No mitä jos sota tulisi tänne Suomeen, niin miten sä reagoisit siihen? No, vähän ihmeellistä, koska ei täällä ikinä ollut, no ei ole pitkäs aikaa ainakin. Missä sä asuisit, jos täällä olisi sota? Dubai. Dubai. Miksi Dubai? No, siellä on kaikki hyvin, ei maksa niin paljon taloja näitä. Niin, joo. Ja siellä se verotus on käytännössä olematon. Minkälaista teidän mielestä on asua Suomessa? Ihan kivaa, tykkään. No, kivaa on joo. Joo, tykkään kanssa. Miksi te tykkäätte asua Suomessa? No täällä on tosi turvallista ja sit kyllä mä tykkään talvesta ja lumestakin. No, Suomen kesä on legendaarinen ja sitten no, täällä on turvallista. Ja Hyvä koulutus ja Suomen kesä on paras juttu varmaan. Okei, mulla on tänään teille yksi kysymys. Minkälaista asua Suomessa? No ei oo mikään paras, kun täällä on niin kylmä. Mihin sä muuttaisit, jos sä voisit muuttaa pois Suomesta? Espanjaa. Espanjaa. Miksi sä Espanjaa muuttaisit? Kun siellä on FC Barcelona, mä oon niiden fani. Hei my guy. Mäkin oon nyt fani. Okei, minkälaista sun mielestä asua Suomessa? Ei oo kivaa. Ei oo kivaa. Miksi tälle kivaa? Liian kallis. Liian kallis. No mihin sä muuttaisit, jos sä saisit muuttaa jonnekin? Varmaan Viro. Viro, okei. Miksi Viro? Koska mä oon kotoisin sieltä. No teille kahdelle, että mikä tekee Suomesta turvallisen? No ainakin itse se tuntuu turvalliselta, että ei tarvi pelätä kaduilla ja tälleen, niin ehkä semmonen oma fiilis. No se just täällä ei pidä koko ajan pelätä ja sitten kun kuulee mitä noissa muissa maissa tapahtuu, niin on Suomi tosi turvallinen siihen nähden. No entä sinä, mikä tekee Suomen koulutuksesta hyvän? No se, että kaikki saa opiskella ilmaisiksi, saa ilmaista kouluruokaa ja kaikille annetaan se mahdollisuus opiskella eri. Joo. No entä sitten, jos sä parantaisit, niin miten sä parantaisit Suomen koulutusta? En mä tiedä. Voit heittää ihan vain jonkun oman mielipiteen tähän. No ehkä jos kaikille annettaisiin erilaisia mahdollisuuksia opiskella eri tavalla, että kaikki ei ehkä pysty siihen samaan, mihin kaikki muut. Minkälaista sun mielestä asua Suomessa? No, aika rauhallista ja kivaa. Okei, rauhallista kivaa. Mikä täältä tekee rauhallista? No ei oo sotas. Ja tässä on paljon ihmisiä, paljon kavereita. Paljon kavereita ihmisiä, okei. Hei, kiitti äijille. Miten sä tekisit Suomesta halvemman elää? No varmaan veroja nostamalla sitten. No nehän vissiin nousee koko ajan, mutta sama kysymys sulta, että miten sä tekisit Suomesta halvemman elää, jos veroja ei saa nyt pistää vastaukseksi? Se on paha, koska niillä veroilla olisi pystynyt sen hoitaa. Ei ole vastausta nyt tähän näin nopeasti. No sanotaan näin, että sitten Suomessa on kumminkin niin kuin paljon, tai nousee koko ajan väkivaltaa ja katujengit ja tällaiset, niin mitä te tekisitte niin kuin lieventämään tätä? Lisää poliiseja. No, samaa mieltä kyllä, että lisää poliiseja. Okei. Onko sitten teidän mielestä ihan vaan liian vähän poliiseja vai eikö ne poliisit kiinnitä tarpeeksi huomiota näihin? Niin kuin näet, niin ei tässäkään näy yhtään poliisia tällä hetkellä. Että niitä vaan ei varmaan ole tarpeeksi. Joo, kyllä näin on, että lisää vaan tarvitsisi olla resursseja. Näkyvyyttä. Niin. Poliisilla pitäisi olla näkyvyyttä. Okei, hei, kiitos teille tosi paljon. Yes. Hyvää illan jatkoa. Mulla on teille yksi kysymys tähän iltaan. Minkälaista on teidän mielestä asua Suomessa? Ihan chilli silleen. No ei täällä ole niin paha kuin jossain Amerikassa, mut no taikkaan, että mä asun Ruotsissa. Siellä on meininki vähän eri. Mitä sä meinaat, siellä on meininki vähän eri? No en mä tiedä, sä voit vaikka katsoa Imun videosta. No siellä on niitä kaikki katujengejä paljon enemmän kuin tää. Siellä oli joku talosotettu tulee ja sit ne syttää vähän väliin se joku parkki, semmoisen iso parkkihalli, että ne sit voi tehdä jotain muuta, ne saa kaiken voimia niinku huomioon ja sit ne voi mennä itse tekemään jotain jonnekin niinku muualle jotain rikoksia. Joo, shoutout Timmulle, mä oon katsonut sama video, oli muuten hyvä video, oli muuten hyvä kommentti. Entäs sun mielestä? No mun mielestä on aika chilli, ihan hyvä. Mitä sä meinaat? No mä meinaan, että on tässä jonkunlaisia niin sellaisia puukotella ja sellaisia pahoja hommia. Mut silti mun mielestä Suomi on ihan hyvä.
paras, mä sanoisin. Joo, onko sun mielestä Suomessa turvallista asua? On. Joo, kiitos. Entäs sun mielipide? Mun mielestä on ihan hyvä. No mun mielestä on ihan hyvä. Mitä mieltä sä oot näistä media-uutisoinneista, missä puhutaan näistä kaikista Suomessa tapahtuvista nuorisorikollisista ja kaikista tämmöisistä näistä rikoksista, mitä tapahtuu nykyään Suomessa? Ei mua, se ei kato liity muuhun, niin ei mua mitään paha juttu siihen. Joo. Hei, kiitti äijille. Kiitti. Moikka, mikä sun nimi on? Peppi. Moi, mikä sun nimi on? Sara. Mitä sun? Linnea. Okei, mulla tulee yksi kysymys tänään. Mitä mieltä te ootte siitä? Ei vittu. Tää tulee kutti. Mua vähän jännittää, sori. Joo, ei Onks teidän mielestä... Tuolla on vedetty nyt varmaan 10 haastattelua. No niin. Nyt jatkaa. Tässä menee vähän nyt. No niin, okei, nyt mä tiedän. Nyt sä vedät sen läpi. Tykkäättekö te asua Suomessa? Joo. Joo, tykkään. No mitäs kivaa täällä teidän mielestä on? No täällä on ainakin turvallista ja kyllä mä tykkään ihan semisti silleen myös talvesta. Silloin kun ei ole tämmöistä loskapaskaa. Eli sä tykkäät Suomen luonnosta ja niin päin pois? Juu. Okei, entäs sulla? No koulutus on ainakin hyvä ja sitten Suomen kesä on ainakin legendaarinen. Joo, eli vähän saman kortin vedit, että nää... No niin, joo, anyway. Entäs sulla? Mä olin just kanssa sanomassa, niin Suomen kesä kyllä. Se on niinku paras juttu. Joo, eli puhutaan talvesta, kesästä ja kesästä. Okei. Ei mulla teille tällä kertaa muuta, kun mä en oikein keksi enää muuta kysymyksiä.